Hyvää päivää siellä katsoja. Täällä Valdupstal päivää. Nyt ajattelin esittää teille pienen sellaisen esittelyvideon. Tää tarkoittaa sitä, että kun mä loin tän tilin, niin tämän kanavalla saattaa tulla jotain siellä tekijänoikeus. Esimerkiksi mä olisin saattaa ladata tonne muumeja, sitten joku äänkköpöspäkkiä ja sitten oliko se vielä joku, sitten saattaa tulla pelejä sinne tai sitten äänisatuja, se mä yritin tarkoittaa. Me tehtiin hänen kanssa yhteistyönä sopimuksena, mutta tähän ne niin ehti latailla, mutta ei sillä väliä tällätiin. No, kun mä ajattelin kohta pistää ne pillipalveluun tuonne Google Deepeliin, mikä se oli, niin sielläkin mä pystyisin kokeilemaan siellä ainakin sellaisen niin yhden elokuvan sellaista, tuleeko sinne tekijäoikeus sinne. Jos sinne tulee, niin tää kanava sulkeutuu, mutta siinä hyvä puoli on siinä, että tää Vantups-kanava niin pysyy vielä elossa siinä elossa. Jos tää tulevaisuudessa vielä jatkuu tähän samaan asti, ettei tuu varoitus niin tästä lähtien. Nuo elokuvat saattavat tulla sinne, TV-malli, jos et saattaa ladata sinne joku Alanin jaksot. Mutta se on vaan niinku oma kokeilu mielestäni, ei se väli. Heippa, syöskältä tästä, nauttikaa tästä uudesta kanavastanne.